Mä oon Innu, mä rakastan tosi paljon vaatteita. Tosi moni siis kyllä kehuu mun tyyliä. Mä pukeudun tosi persoonallisesti. Sitä mä myös haenkin aina, jos mä ostan jotain, niin mä pyrin ajattelemaan, että onks tää sellaista, mitä suurin osa muut ei käyttäisi. Koko vaateskene on niin epäekologista. Se saastuttaa niin paljon ympäristöä, että mä haluan mun omilla valinnoilla jotenkin löytää semmoisen tien, että miten mä pystyisin itse tukemaan kestävää kehitystä. Ne vaatteet, mitä mä ostan, on pitkäkestoisia. Osa on trendikkäitä ja osa mä sanoisin, että ne ei niinkään ole trendikkäitä, vaan ne on klassisia. Ja klassiset asiat ei koskaan mene pois muodista.